Koita näyttää vähän sairaammalta vielä. Okei. Okay. Joo, just näin. No niin. Ich streiten Faden Bunden, ein streiten Fünden Bunden. Streiten Tragen, breiten Fünden Banden. Was bühlen, Garten Boden. Biblen. Ich streiten Morgen am Gut. Gut. Nein! Das wird das Inhalt! Semmonen seesteinen tunnelma siihen. Lisää vaan, tee vielä vähän. Tää menee kyllä.